aloitin kitaran soittaa, kun olin 8 vuotta vanha. Se on kauan sitten. Toimin niin kuin muusikkona, musiikkiopettajana, kitaraopettajana, vaikka mitä, bändiopettajana, vaikka mitä. Vuonna 04 mä lähetin muutama biisiä tuonne Euroviisuihin. Se oli vissiin neljä kappaletta ja kaikki neljä tuli mukaan siihen kilpailuun silloin siinä vuonna. Se oli, mä en tiedä muistatteko, Anna Stenlund tämmönen A Little Crazy -biisi. Mä äänestin sitä. Okay. Haluatteko kuulla sitä pieni pätkä, mistä kaikki lähti? Täällä on tosiaan se banjo, joka on tämmöinen banjoriffi, joka kulkee niin kuin biisi eteenpäin. Se oli, kun mä keksin sitä banjo-juttua, se oli just se, okei, nyt meillä on jonkunnäköinen hitti täällä. Se oli niin kuin, ilman banjoa se ei ole niin kuin yhtään kivaa. Se, niin kuin, se nosti sen koko kappaleen jotenkin, se banjo-juttu. Joo, mutta joo, Anna Stenlund, sitten oli Kentala ja ketä nyt siinä oli. Seuraava vuosi oli myös muutama biisi, se oli Jenni Sturbakka. Ja eka vuosi oli myös tämä Nylon Beatin Jonna Kosonen. Sillä mä kirjoitin myös yhden kappaleen. Ja tämä tuli kakkoseksi, se melkein voitto oli lähellä, mutta Jari Sillanpää oli silloin mukana, että se oli vähän vaikea. Se lähti sitten tuonne niin kuin kansainväliseen finaaliin. Mutta joo. Sitten oli muutama otto sen tämmöisiä euroviisuja. Ja mä tein biisejä Laura Voutilaiselle paljon ja tämmöisiä vähän suomenkielisiä artisteille. Oli muutama biisi, joka pyöri tuossa radiovilla ja se oli ihan... Joo, mutta sitten vuonna... Oliko se 08? Mä olin tämmöisessä musiikkibisnesmessulla tuolla Ranskalla, Cannesilla. Siellä mä tapasin yhden jätkän Japanista, tämmönen musiikkikustantaja Japanista. Mä soitin hänelle muutama biisi ja hän sanoi, että tämä kuulosti niinku ihan niinku japanilaista poppia, hän sanoi. Aha, okei, mielenkiintoista. Miten se niin voi olla? Mä en niinku ikinä kuullut, mikä japanilaista poppia edes. Ehkä joku biisi, mutta tämmöistä niinku J-poppia. Tiedättekö mitä se on? J-pop. Joo, mä soitan kohta teille, mun eka hitti. J-poppia ja K-poppia. J tulee niinku Japanista ja K tulee Koreasta. Etelä-Koreasta. Joo. Mä aloitin kirjoittaa paljon biisejä ja lähettää tuonne Japaniin tälle jätkälle. Ehkä mä kirjoitin 50 biisiä. Täällä mun studiolla Vaskiluodolla kävi jotain japanilaisia biisin tekijöitä välillä ja tämmöisiä juttuja. Ja mä kirjoitin paljon biisejä, mutta mitä ne ei niin kuin tapahtui. Meni 3 vuotta. Siis yhtäkkiä tuli tommonen kiva sähköposti, että nyt tässä yksi kappale on mennyt läpi. Tämmönen Kattuun niminen poikabändi Japanissa on niin ottanut sun biisi. Ja ne meinaa niin kuin, kastan niin sen niin kuin sinkkubiisinä vielä.
Katsotaan, sulla on se. Joo, täällä näin. Cartoon, Bird. Kolme eri versiota. Ensi. Hieno ja poikia. Ne otti mun biisejä, se oli sit hetken päästä, se oli lista ykkönen Japanista toi kappale. Myi 300 000 kappaletta toi levy, joka oli niinku aika paljon. Elikkä platina. Mikä vuosi tää oli? Tää oli 11. Joo. Mm-hmm. Voisin soittaa teille se biisi, tämmönen live-versio. Täällä on Cartoon Live Tour DVD, keikka-DVD. J-popia. Sopiiko kysyä, että oliko sen demo, mikä sä lähetit, niin kuinka paljon se muuttui tosta? Se muuttui aika paljon, kyllä. Se oli enemmän tämmönen niinku dance beat, niinku four on the floor. Aika erilainen kyllä. Kun soinut melodia, se on niinku ihan, kun se on täällä, se on ihan niinku, se jäi. Ja. Miten sanotaan, kun sä lähetät Japanin Korean markkinoille biisejä, niin onko sulla laulu englanniksi tai jollain muulla kielellä, että sit kuulee kuulija, mitä kuulostaa laulu? Englanniksi pitää tehdä demo jo, englannin kielellä jo. Joo. Se on aika monimutkaista, koska niinku japanin kieltä se vaati niinku aika paljon tavuja, niin kuin te kuuntelette täällä. Se menee koko ajan. Se on aina muutama A4 niinku tekstiä, kun te tekee niinku englanniksi. Mut joo, englanniksi pitää tehdä joo. Sitten ne tee sitten, jos joku artisti haluaa biisin, ne tekee sitten uudestaan, ei ne edes käyttää niitä. Eikä kääntää, niin ne laittaa se trashiin se teksti ja tee uusiksi japan. Miten tässä kyseisessä kappaleessa oli, kun toi teksti niin mukaan, eikö se sun oma teksti? Ei se alkuperäinen teksti, oli vaan aika roskaa. Se oli Paul Oxley, tämä vanha konkkari, joka teki sen englanninkielinen teksti. Mutta aika tuommoista, en muista mitä se oli, se oli aika... Aika huono, jos joo, joo. Kyllä, joo. Cartoon. Sitten tämän jälkeen, tämä oli mun eka hitti, lähti käsistä melkein sitä sama vuonna ja seuraava vuosi tuli sitten muutama sinkku, yksi vielä isompi bändi, laittaa soimaan pikkasen tästä kanssa. Arashi, niminen japanilainen, samantyyppinen kuin tää Cartoon. Otti sitten yhden biisin, joka myi. Se myi paljon, 700 000 kappaletta. About. Aika paljon. Sitten tuli vielä, joutui sinne sitten niinku seuraava albumi, joka yli miljoona kappaletta. Se on aika niinku luvuton. No, mä soitan vähän. Wild at Heart nimenen kappale. Se on kans tämmönen vähän niinku rockimainen. Joo, keikan päätösbiisi ennen Enkorea, joo. Tollainen, niinku, mä muistan, kun tuli se kysely sieltä Japanista, että Arashi halunnut tällainen ja tällainen kappale, että tuli pitkä sähköposti, että piti olla vähän Beatlesta, piti olla vähän Red Hot Chili Peppers, piti olla vähän tämmöistä feel good, jotain niinku, vähän vanha-aikaista rockia piti olla. Mä tein tällainen yhden japanilaisen kanssa. Kyllä mitä teki vähän niinku muokkasin vähän mun melodioita sitten, että se oli niinku
täydellinen Japanin markkinoille. Mut demo, mun demo oli tietysti englanniksi, muista sen titteli, mut se oli niinku hyvin samanlainen kuin tämä, niinku aika kysyttävä. Tässä biisin pituus on kaikille 40. Joo. Ja niinku näissä biiseissä on vähän enemmän tavaraa kuin kuuluu olla, että siellä on niinku ensinnäkin yleensä on pitkä intro, sitten on verse, bridge ja chorus. Se on tärkeä Japanissa. Biisi pitää niinku mennä eteenpäin koko ajan. Ei kun nykypoppia täällä Euroopassa tai Amerikassa, mitä menee niinku vaan, se on niinku suora linja periaatteessa. Se pitää olla jonkunnäköinen storia tuossa niinku musassa, että se menee niinku eteenpäin. Ja kun toinen kertsi on mennyt, pitää tulla joku erilainen osa, joku tämmöinen niinku C-osa, se on niinku erittäin tärkeä. Ja sitten ne puhuu aina, niinku, että pitää olla, heti kun biisi lähtee, pitää olla niinku impact. Että nyt lähtee, eikä mitään tuollaista, että se pitää niinku pitää olla 100% niin kuin heti alusta. Tämän aikana tietysti tuli vähän niin kuin Korean markkinoilta tuli jotain biisejä kanssa. Siinä päin on sitten vähän niin kuin erilaista musaa, paljon niin kuin, enemmän niin kuin elektronista tavaraa. Niin kuin Korean poppia on niin kuin futuristista melkein, niin sanotaan. Se on modernimpi kuin nykypoppia, melkein. Mä voisin soitatella joku tämmönen Korea biisi sitten. Mä teen, ei nyt päivittäin, mutta kyllä mä teen tällainen niin kuin kerran viikossa vieläkin ja lähettää sinne Japaniin. Nyt on ehkä tulossa joku tämmöinen, Kristian. Nyt kun sä lähetät näin ja sua on käytetty noin paljon sekä Korealla ja Japanissa, mistä tulee sun kilpailijat sitten noilla markkinoilla sitten? Onko niinku valtavia määriä, mitä sinne tulee? Vai oot sä ainutlaatuinen, että ne käyttää sua nyt näin hyvin? Sulla voi olla hyviä kappaleita, mutta mistä tulee kilpailu? Kilpailu on kova. Mä lähetän näitä biisejä tai kustantaja Japanissa. Hän saa helposti 1000 biisejä kuukaudessa. Hän sanoo, että kilpailu on sellainen, että pitää löytää joku rako. Ja tää on niinku mun juttu. Sulla on säkä sitten jollain lailla, kun sä just saamaan näitä poikabändit ja niin poikia. Joo, no silloin melkein noin 10 vuotta sitten, mutta 8 vuotta sitten, silloin oli vähän helpompi. Nyt kaikki maailman biisin tekijät on siellä Japanissa ja Koreassa, ne tekee niin kuin, koska siellä myydään levyjä vielä ja levymyynti on niin kuin, fyysisiä levyjä 80% vielä niin kuin markkinasta Japanissa. No, missä muodossa tämän sävellyksen lähetään? Ja sitten mitä siihen sisältyy? Siis melodia ja soinnut ja onko sinulla jotakin? Siis pitää tehdä niin kuin kunnon demo, niin kuin äänitys. Joo. Tämä teen. Joo, mä voisin soittaa teille joku demo sitten. Joo, tämä tuli viime vuonna tämmöinen korealainen niin kuin tuttu bändi Shiny. Onko teillä tuttu sellainen? Mut tosiaan niinku Etelä-Koreasta mä tein niille siihen biisin. Sitten mä voisin soittaa tämän demo. Samasta biisistä? Joo, samasta biisistä. Ja. Se kuulostaa. Tämä on vähän tämmöinen modernimpi meininki. Demo voitti.
Oliko demo parempi? Oli. Paljon parempi. Kuka lauloi? Sen yksi Ruotsista, Figge Boström. Tehnyt paljon tämmöisiä melodifestivaaleja. Miten tärkeää se on, että on oikea henkilö, joka esittää sitten sen demon? Se demo, se on erittäin tärkeä. Se saa sen oikean fiilinkin siihen. Ja kun tämä bändi kuuntelee biisiä, niin pitää tietää, että tämä niin kuin, toimiko tämä meille vai ei. Onko niin kuin demon lauluääni suunnilleen niin kuin sama tyyppinen kuin meidän. Se on, niin kuin, se on erittäin tärkeä. Laulatko sä itse? Mä laulan itse, kyllä mä oon jotain laulannut. Ja. Ei. Onko niin, että tuu mitä? Ei. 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 Miten se fyysisesti tapahtuu se? Lähetit sä tietostan jonnekin Tukholmaamista, johtuu käytetään laulamassa mikkiin. Joo. Tämä biisi me tehtiin, oli semmonen... Japanilainen kustantaja niin järkkäsi tämmöinen niin kuin biisileiri Tanskassa. Ja oli kaikki maailman niin kuin tyyppejä, joka tekee tämmöistä J-poppia ja K-poppia. Ne oli siellä ja sitten nämä oli täällä tämä laulaja ja yksi toinen japanilainen Takaro, no siinä lukee. Ja me kolmestaan sitten tehtiin tämä kappale siellä jossain maalaisseudulla, Tanskassa jossain studiolla. Mm-hmm. Joo. Ja näin. Mutta joo, se niinku paljon tollaista, että mä teen joku pohja ja mulla on melodia, ideat ja kaikki. Sitten mä lähetän jolle tyypelle, että jatkaa tosta. Mm-hmm. Mikä se on se ohjelma, mitä kaikki lähettää? No siinä ei oikein väliä. Niin ne tekee, mitä ne tekee, niin ne lähettää niinku faileja edestä takaisin ja lauluraitaa ja paljon tällaista. Paljon on tää niinku japanilaisia, jonka kanssa mä teen töitä kanssa koko ajan. Että ne pyytää jonkun niinku valmis tämmönen pohja, träkki, niinku, missä ei ole laulua eikä melodia eikä mitään. Se on niin se, tää nykyajan niinku tapa tehdä musaa melkein, että mä lähetän sinne träkki. Sit ne keksii joku melodia ja laulua, ne tekee laulut ja stemmat ja kaikki ja lähettää mulle ja sit mä laittan se kaikki niinku samaan pakettiin. Peitkö demoja, no seipä sitten. Se, joo, kyllä mä tein. Joo. Mut nykyään on helpompi. Tietysti. Minä voin olla syntynyt näin helpoin. Shutti. Tuolla shutti. Joo. Miten sitten vielä semmoinen tuosta, että kun sä lähettelet sinne, sanoit suunnilleen viikoittain ja, mm-hmm. ja on valtava määrä kahdessa vuodessa biisejä. Miten se luottamuksellisuus lähetät sinne jollekin kustantajalle ja saatat lähettää sinne vaikka miljoona myöryjä ja miten sä voit luottaa siihen, että se on aina koko se pusatuksessa? Se on toiminut hyvin sen ollut mitään. Okay. Tietääkseni hänet. Mun tietääkseni hänet. Joo, ei kyllä. Onko se edelleen siinä kannasissa? Se on se sama, joo, kyllä joo. Se lähettää sitten joo. Tämä on hyvä kysymys tuo, että jos sä lähetät viikoittain siinä tavaraa ja sitten joku fiksu siellä, niin huomaat, että okei, nyt tuli tämä kultainen melodia, se tulee just sulta nyt. Mm. Mutta sen keksit ja nyt ne kääntää sen niin, että se on joku toinen, joka on tehnyt sen, kun sä ne haluat, että hän tekee nämä rahat, että sinä teet. Siinä voi olla kyllä, että tuossa musiikkimaailmassa on paljon tämmöistä. Joo, on paljon. Moskaa takana, pitää olla hyvät kontaktit siinä. Joo. Onko varasettu sulta jotain, että tuntuu, että se ei ole? Sä kuuntelet radiota, että heikko jo mun. Mut tietääkseni ei, mutta ei sitä ikinä tietä, jos joku on kuullut jotain. Joo. Kaikkihan nyt varantaa jotain. Niin. Mutta kyllä se on hyvin toiminut. Niin kuin. Hyvin toiminnut. Ja tietysti jos siitä jää niin kusattomista, sitten se loppuu tässä. No niin, lypsaalle. Joo. Tuli mieleen, että kuinka paljon sä yleensä teet demoja, niin lähtee. Teetkö sä niinku
teostolle ilmoituksen jo, että se voi, niin jos joku niin varastaa, voi tsekata, että jos sä oot sinä ja sinä päivänä tehnyt tämän biisin, että se on niin joku joo. Teos, ilmoitus pitää tehdä jo jossain vaiheessa ainakin, mutta se on niinku... Ja siitä ilmoituksesta tunnistuu, ei sitä mitään. Ei, niin sitä vaan niinku tuotti tai jää. Tää on tämmönen niinku vaikea, jotta ei oikein voi tietää, niinku on miljoonia biisejä niinku olemassa. Mistä ne on ottanut, mitä, onks joku kuullut mun demo jossain, niin ottanut pieni päkkä tosta ja tosta. Mikä on tämän päivän hittibiisin kesto minuuteissa? Onko se ollut 3.12 vai mitä se on? Jotain sellaista jo. Suomessa vai? Täällä päin, joo. Onko se radiohitiksi, kun sitä sanotaan 3.12? Joo. Kaikki pitää niin kuin tapahtua nopeasti. Niin kuin levyyhtiin, pommat sanoi, että ei saa kestää enempää kuin 20 sekkaa, sit pitää kertsi tulla. Ja okay. Japanissa se on vähän eri lailla sitten, että näitä pitkiä, niin kuin näitä biisejä. Yeah. Kivempi tapa tehdä muusa mun mielestä, niin kuin, se on vähän niin kuin vanhanaikaista, mutta se on niin kuin, mulle se toimii. Onko sulla muita markkinoita nyt sitten tulossa näiden lisäksi sitten näitä sen yritetään niin Ruotsiin, Amerikkaan, Englantiin, Eurooppaan vai on se keskittynyt nyt? No, nyt on ollut paljon Aasiaa on edelleen Kiina on tullut vastaan ja siellä on tullut muutama biisi. Ne on hyvin samanlaisia kuin nämä, niin kuin vähän monimutkaisia ja paljon sointuja ja niin kuin, se on nämä samat biisit, mitkä on mennyt Kiinaan, mitä on lähdetty niin kuin Japanin periaatteessa. Ne on mennyt sieltä niin kuin eteenpäin Kiinaan. Ja Kiinassa ei ole niin kuin tämmöinen toimiva niin kuin teostosysteemi, että sieltä ne maksaa könttäsumma sulla. Tässä sulla on, me otetaan tämä biisi, piste. On tollainen systeemi. Mä niin kuin Venäjä. Satsaa siihen. Joo. Joo. Mutta siellähän on, kaikki sanoo, että Kiina on niinku tulevaisuus, että se on sitten hyvä olla siellä Kiinan sisäpuolella, kun se pamahtaa kunnolla. Sitten mutta Aasiassa se on hyvin, hyvin samanlainen, ne tykkää niinku paljon jatsia esimerkiksi, se on niinku, se on iso juttu vielä Japanissa, Koreassa, niin kuin paljon ne tämmöisiä niin kuin listalla löytyy jatsia, bossa nova ja kaikki tämän tyyppisiä, ei pelkästään niin kuin suoraa poppia. Ja se on niin kuin mielenkiintoinen markkina. Kuuntelet sä nyt paljon niin kuin japanilaista musiikkia niin kuin viikoittain siellä, kun käyt läpi nämä listat siellä ja no, nautit autossa? Ja... Siihen ei ole aikaa, mutta mä oon tehnyt tätä niin pitkään ja paljon, että mä tiedän kyllä mitä toimii ja mikä ei suurin piirtein. Kyllä ne välillä sanoo sieltä, että joo, mitä toinen tuli, what's that, that's not, that's not gonna work. Pitää tehdä uusiksi. Siinä mitään. Joo. Mitäs sitten? Oli näitä poikabändiä. Mulla onkin yksi tai kaksi tämmöistä niin tyttöbändihittejä kanssa. Tässä on yksi korealainen single, se niin kirja. Korealainen tyttöbändi nimeltä Gugudan. Ei ole niin hirveän kauan, kun tämä tuli. Niin kuin, suklaarasia, mitä kun katsoo. Se laittaa soimaan, tämä vähän
tämmöistä modernimpaa tavaraa sitten. Ja tämä mä oon tuottanut kans ihan itse tää lopullinen versio. Kaikki nämä, mä soitan niinku kaikki kitarat, kaikki tässä biisissä, paitsi laulua. Muistatko sä vaikka tosta biisistä, että miten se lähti sulla päässä, mikä muistaa, että tudududun juttu se tuli päähän vai? Joo, hyvä kysymys. Krapula peili. Kitaralla tehty joo. Joo, sieltä se lähti mä luulen. Miten sä tapasit Cardensissa tai japanilaisen kaverin, mutta miten sä ajaudut Korealla? Sitä kautta periaatteessa joo, koska siellä näitä alikustantia miettii me lähettää. Sitten mä lähetän niinku suoraan kans tonne Koreaan, mutta joo, sitä kautta periaatteessa. Joo. Mutta tämä suklaahomma, se tuli vaan suoraan niiltä. Sulla oli vaan se melodia, sitten kun sä näet sen valmiiksi, niin siinä on valtavasti suklaata sitten. Joo. Ihan ihana tunne, kun tulee tommonen, sä keksit tommonen juttu, että se tuli takaisin tommosenaan. Se oli hyvä, toi oli varma hitti toi. Joo, oli siellä jotain kändi siinä teksteissä, mitä me tehtiin. Ei ole monta järkeä sanaa siinä, niin kuin love you. Tuli kuorutettuna tähän. Sinähän kertoo elämästä, että monta järkevää sanaa on. Toi oli hyvä video ja hyvä kappale. Joo. Toi toimii varmasti. No tosiaan tämä koko tuotanto on niinku se... Mä oon niinku tehnyt se tuolla Vaskiluodolla, mun studiolla koko kaikki niinku instrumentit. Se on niinku mun, mä soitan kaikki 100-prosenttisesti ja ne on niinku vaan pannut laulua päällä sinne. Korean puolella sitten tulee tommonen kiva paketti. Sillä oli hyvä pohja. Joo. Kyllä. Sä kysyt tämä... Entäs Suomen markkinat? No joo, kyllä on jonkun verran jotain välillä tekee. No ei niin sillä tavalla. Miten Euroviisut on se jättänyt ne pois kokonaan? Mä oon vähän jättänyt ne pois, joo. Muuttuu ja muuttuu. Saamme nähdä sitten ensi vuonna, minkälainen systeemi niillä on. Kun sä aloitit, niin sanoit, ne 4 kappaletta, kaikki meni läpi tässä Suomen päässä. Mutta miten sä teit ennen sitä? Mikä on sun ensimmäinen biisi, mitä sä oot tehnyt itsellesi tai jollekin? Mistä se lähti? No kyllä, tietysti oli tommosia niin omia bändihommia ja tämmösiä juttuja. Mistä lähti? Mun mielestä mä niin melkein koko ajan kirjoittanut jotain niin musaa. Se on suussa jossain, että sä kuuntelet melodioita. Joo, tulee niin helposti niitä melodioita. Ja... Joo. Kun sä alussa mainitsit, että Vainio ilmoitti sen tiettyyn kappaleen yleisen, niin onko sä muille instrumenteille tätä mitään? Mistä sä haluat näitä ilmiöitä? Joo. Mä sellainen, että kaikki pitää aina kokeilla. Kun mä teen biisiä, mä teen niinku demon. Niinku, ensinnäkin demoja pitää olla niin hyviä tänä päivänä, että se pitää olla niinku melkein se lopullinen versio sitten. Se sana demo, niinku, se on vähän niinku, se ei oikein olemassa. Se on niinku toi, se on se biisi. Demo on niin kuin tärkeä osa siitä. Joo, mä kokeilen aina kaikkea ennen kuin mä komen tehdä, toi ei toimi, seuraava idea ei toimi. Kokeillaan banjo, ehkä toimii, ei tänään. Niin kuin, kaikki pitää kokeilla mun mielestä. Ei sitä ikinä tiedä mitä voi tapahtua. Oletko ennen sitä omaa korvaa, joka on toinen koekuuntelija?
Toinen koe kuuntelee, se on hyvä asia, on nimenomaan, joo. Kyllä se on vaikeaa, jos sä istut yksin studiolle yhtä niin kuin olla kreatiivinen ja niin poispäin. Kyllä, jos esimerkiksi joku toinen ihminen, biisin tekijä esimerkiksi samassa huoneessa vähän edestakaisin, helpompi. Kyllä. Haluatteko nähdä tämmönen, kun mä teen biisin, miltä se näyttää? Se on se mielenkiintoista. On tyypillinen biisi. Toisulle tulee raitoja. Täällä on aika paljon. Tämä ei ole mikään Japani tai Korea. Tämä on paikallinen Emilien Siegfrieds. Tällainen, onko se teille tuttu? Tällainen uusi aika tuore artisti, kenellä mä tein yhden kappaleen sen kanssa. Musta tältä. Joo, tämmöistä niinku kiva poppia. Tämä on soinut paljon radiossa ja täällä päin. Miten sinulla on tuo prosessi kulkenut? Mä voin kertoa, mistä tämä biisi lähti. Se lähti tästä. Se on kitararaita. Se menee koko ajan tällä tavalla läpi koko biisin. Kitara. Oletko tehnyt sitä loopin lyhyestä pätkästä? Kyllä joo. Joo. Sitten mä lisäsin... lisää kitaraa tällä tavalla. Se menee läpi koko biisin. Niin kuin tämmönen, niin kuin, jos mä sanoisin, että tämä niin kuin biisin moottori vie sen niin kuin eteenpäin. Ja yhdessä... yksi kitara vähän filtteroitu, että se on tummempi välillä, että se vähän liikkuu sillä tavalla. Jotain se tuli. Onko se nimenomaan Logic Pro X? Joo. Tämä on Logic-ohjelma, niin kuin Applen ohjelma. Ja mä teen niin kuin kaikki tällä läppärillä, mitä mä teen. Mä voin istua niin kuin kotona niin kuin keittiöpöydän äärellä ja tehdä niin kuin luureissa. Kun mä tuun studioon, mä kytkin tää tietokonetieto, musta mulla on vähän isompi näyttö ja enemmän niinku laadukampi äänikortti studiolla ja niin poispäin. Mut joo, onko sulla jotakin Watchingin ulkopuolisia plukareita? Aika paljon. Mä olisin katso, mitä... esimerkiksi tämä kitararaita. Jos me laitan mutelle kaikki nuo plugarit, tai miltä se kuulostaa. Ja miten se oli soitettu, äänitetty. Thank you.
sinä basso, pitkä ääni ja mitään muuta. Sub. No tää on tietysti tärkeä, tää piano, joka saattaa sama kuvio kuin se kitara. Siellä on tämmönen pumppausefekti päälle, että kaikki
Joo, sillä on autotune jo tätä tuommoinen yksinkertaisempi autot, joo, on jo kyllä. C-osa se tulee, täällä tapahtuu. Piano. Ja piano basso. Sävel. Ja toi sama pumppausefekti. Ja niin kuin yksi on keskellä, toinen left ja toinen right. Niin kolme kanavaa. Sitten on näitä vakio sweep-efektejä, mitä nykyään vissiin pitää tehdä. En tiedä, koska ne sitten lähtee pois. Elikkä se on yksi, joka lähtee. Lähtee kertsi. Sweepee jonkunnäköinen tämmönen explosions. Ykkösellä. Aika valtiillisesti, niin sille ei huomaa. Joo, se on aika... Ei ole niin lujaa siinä mukana. Tämä jotain... Se, kerroin, että sulla on tässä Japanin markkinoista jatsi ja tämmöistä on aika olla pop-biisejä tässä jo. Se ei mikään muu. No, mä tiedän vähän kaikenlaista. Mä se sanoa, että nämä Japanin juttu siinä sekantuu kaikki maailman tyylit välillä. Tykkää olla monipuolinen, niin sanotaan. Anteeksi. Onko esimerkki jostain rokinnasta? Bossa. Joo, en tiedä. Mulla on Taiwanissa tulee tänä kesänä, se on ihan rockia, tuommoista niinku lujaa rockia, mutta sitä mä oikein niinku saa soittaa, kun se ei ole julkaistu vielä. Se on vähän tämmönen confidential, mutta kyllä mä teen jonkun verran, en mä voi sanoa, että mikä rockimies, ei, eikä metallimies. Kyllä mä kokeilen välillä, mutta ei silleen. Tämmönen kestänyt, mä tiedän, päivä 2, 3, 4, 5, riippuu vähän liiniksestä. Jaksatko sä tehdä yhtä biisiä, niin kuin jaksatko pienet pausseja tai... Joo, mä tykkään tehdä kaksi biisiä niin samanaikaisesti. Kun kyllästyy voi niin kuin move on ja sitten tulla takaisin hetken päästä. Aha, tuli uusia ideoita. Kyllä toisesta biisistä. Ja tällaista. Joo. Kyllä jos istuu niin kuin tämmöisen biisin kanssa muutama tunti, kyllä nopeasti kyllästyy. Pitää tehdä jotain muuta. Ja niin, se on aivan oikein. Kaikilla on varmaan sama vika, mä luulen. Joo. Vaikuttaa siltä, että noita Logic Pro käyttäjiä ja muitakin, niin tuota, ja mä oon siitä kiinnostunut, niin onko joku sana, että miten kauan siinä menee tuommoista aktiivista näpertämistä, että tämmöinen pystymätästä, niin tuommoisen ohjelman kanssa, että mä saisin jotain sinne talteen semmoista, mitä on päässä. Joo. Ei siinä mun mielestä kauan tarvitse mennä. Niin lopuksi niin aika yksinkertais, vai mitä Max sanoo? Joo, mä sain, mulla oli ensiksi käytössä tollanen, mikähän se oli, mä muistan enää, mutta kumminkin Jannella sitten näin tämän Logicin edellisen version ja en ollut koskenutkaan siihen. Mä otin sen kesäksi kotiin ja avasin Macin ekaa kertaa elämässäni suoraan paketista ja sitten rupesin vaan tekemään, niin kyllä se
kyllä ne välillä ne failit hukkuu johonkin. Mutta kyllä siellä oli sit, kun kysyi, että mihin sä laitoit ne. Et tota, aika helppo, ja jos mäkin hommaa, niin tota, siinähän tulee se GarageBand niinku automaattisesti. Tämähän on niinku suora jatkuva. Joo, se niinku tää Logic on niinku iso veli periaatteessa. Et sehän tulee niinku sen mäkin mukana suoraan. Kyllä mä ainakin niinku sen jälkeen loppu kaikki muut ohjelmat mulla, kun mä tähän törmäsin. Mitä sitten muuta? Mikki ja äänikoneet? Joo. Mm. Mikseriltä, kun saa suoraan tietokoneesta? Usbin kautta. Ei tarvitse mitään tehdä. Joo. Sitten niitä ohjelmia tietysti on tää Cubase, mitä niitä nyt on, Pro Tools. Keskusteleeko ne keskenään? Ei oikein. Eikä teidän jengillä täytyy olla sitten joku samat suunnilleen? No, helpompihan se on jo tietysti. Mutta hyvin samanlaisena on. Mä oon aina käyttänyt Logicia, että mä varmaan koskaan vaihtaa. No MP3-bileitä sitten, mitä lähetetään. Joo, MP3 ja sähköpostilla on kyllä. Kyllä. Osaatko sanoa, mistä levyyhtiöt löytää uuden artistin? Että menee, että levyyhtiöt löytää uuden artistin. Kyllä. Onko siinä muuta kuin? Joo, ei nähdä. Hyvä kysymys. Mä luulen, että se on enemmän niin päin, että artisti löytää levyyhtiö nykyään. Miten lähestyä sitten niitä tuossa? Mulla on ainakin sellainen tunne, että siinä toteutetaan joku iskelmä laulaja X, millä sitten tuota, muutamat on tehnyt biisejä. Niin että ne suojelee kyllä aika hyvin, ettei siihen niin tätä ulkopuolelta pääse lähestymään. Että siinä vaiheessa voi olla nimeä. Ei ole nimeä, ei ole näyttöjä juurikaan, niin tuota, se on aika vaikea päästä sinne niitä näyttämään. Se on lähettänyt. Joo, mutta se on sitten, kun sä saat sen yhden biisin, sitten se on helpompi. Se oli niinku sama juttu niinku tässä mun japanisukseen. Kyllä se kesti, niinku, kun mä tein 50-70 biisiä ennen kuin jotain tapahtui. Mutta sitten kun mä saan sen yksi, se vaan niinku vauhdilla lähti kaikki. Niin aika harvalla tota on niitä semmoisia osoitteita julkisesti tai mitä, mihin niitä voi lähettää näitä demoja. Niin se on jo. Se on sitten joku tommonen demo, että warner.fi, joku tällainen, mihin tulee niinku tuhansia demoja. Tätä pitää löytää yhteyshenkilö. Joo. Vaikin alla kyllä, ei ole helppoa. Tuo laulusaunti oli hemmän hyvä. Minkälainen koppi sulla on, kuinka se on se ihan empattu? Ei minulla edes ole mikään koppi, se on niin tässä keskellä huone. Joo, se on niin kuin hyvä huone, mitä mulla on, se on aika empattu. Ja se on tää Martin Kantolan mikki, Nordic Audio Labs. Tekee siellä Karppelössä. Se on paras mikki, mikä löytyy mun mielestä. Kun sä lähdet tekemään uutta kappaletta, niin sitten kun sulla on melodia päässä, niin mitä sä vedät ensimmäiseksi alas? Teet sä rytmin ensin vai teet sä kitara ensin vai teet sä slaskin laulu ensin vai mitä? Millä sä lähdet käymään? Se riippuu kyllä. Mistä se riippuu, että onko se kappale onko se nopea vai hidas kappale? Onko se... Joo, on jo. No, yleensä mä teen niin kuin jonkunnäköinen rytmi, jos siinä tarvii olla joku niin kuin rumpukomppi esimerkiksi. Tai... Joo, mä teen sitä. Mä teen niin kuin nopeasti niin kuin esimerkiksi pianolla vaan soinut tai kitaralla jonkunnäköinen basso, että mä pääsen niin kuin vauhtiin. Mm-hmm. Kaikki detaljit tulee niin kuin myöhemmin sitten. Mutta joo,
jos biisi tarvii joku niinku moderni biitti, se niinku pakko laittaa sinne niinku alkuvaiheessa, jossa niinku se biisi niinku eteenpäin. Joo. Se riippuu mikä tyyppistä on. Perusasioita ensin. Mm. Se on tärkeää. Joo. Kun mä istun autossa, kun mä menen studioon, mä kelaan jotain. Niin. Ja sit se voi välillä olla vaikea niin kuin saada ulos päästä. Kun sä rupet niin kuin duunaa tietokoneella, että tuli jotain sointua kitaralla, niin ei tää niin oikein kuulostaa siltä, mitä se kuulosti, kun mä istun autossa. Usein se on näin, kyllä, valitettavasti. Joo, sit se on se, kun sä rupet duunaa sit näitä biisejä siinä studiossa, se on se eka 2-3-4 tuntia, kun kaikki kuulostaa paskalta. Se biisit pitää niinku päästä yli, kun sulla on joku yksinkertainen rumpukompi, sulla on jotain sointuja ja sä yrität vaihtaa jotain tuossa välillä ja kaikki kuulostaa, että come on. Sit kun se ja sen eteenpäin ja sä jaksat niin mennä ton eka vaiheen yli. Sitten se rupeaa, että okei, nyt rupeaa kuulostaa. Mä teen usein, en ole mikään laulaja, mä laulan joku laulettu melodia. Se on tärkeä. Jos siinä pitää olla laulu, älä esimerkiksi näppäilee pianolla melodia, se ei ole niin sama juttu. Koita laulaa, käytä vaikka autotune täysillä, jos on. Jos menee falskisti, mutta joo, perusasiat on tärkeää. Oletko ollut Ruotsikin sitten, että siellä on varmaan se sovitusraita, niin teet sen ensin korotus. Joo. Tuo niin kuin copy-paste ja niin vaihtaa paikkaa ja kokeilla. Ja, joo. Joo. Miten tämä YouTuben käyttö, jos joku tekee kappaleita ja pistää siihen, onko se niin kuin, miten hyvin se on onnistunut joltain? Jos tekee nyt omassa mielessään hyvän kappaleen ja lähettää sinne yleensä jakeluun, tapahtuuko yleensä mitään vai hukkuuko se vaan siihen? Eikö nämä Avicit ja sehän aloitti niin ikään, pani vaan menemään niin kuin netistä ja yhtäkkiä se oli niin kuin maailman ykkönen. Niin, joo. Ja se teki kans tällä ohjelmalla. Joo, niin. Mutta joo. Näkyvyyttä tietysti se on. Toiseksi siinä on niin kuin paljon. Niitä on paljon, joka yrittää, että mä tuurista. Vaatii kauhean säkää loppupeleissä vaan. Joo, se on säkällä kiinni tietysti kans, että pääsekö läpi vai ei. Ja oikea sana siihen, että millä se lähtee. Kiinnostaa klikkoja. Osaatko sä niinku markkinoida? Joo. Kyllä jaksaa tehdä kans. Sitten pitäisi olla vielä hyvä kappale. Hyvä kappale, se auttaa. Riittääkö demo lähe? Riittääkö, että sulla on hyvä demo tänään? Pitääkö olla papereita lisäksi nuotteja? Nuotteja ei tarvitse olla, se on kyllä mennyttä, mutta joo, hyvä demo pitää olla. Sitten pitää olla kontakti, se on niin kuin business ja musabisnes. Ja sulla ei ole niin kuin oikea yhteishenkilö, ei siitä tule mitään. Ei ne kuuntele. Oletettavasti näin. Mä tuonne niin kuin Amerikkaan lähettänyt biisejä, niin kuin New Yorkin näitä isoja levyyhtiöjä. Kyllä ne on niin kuin jo joskus vastannut jotain pientä, mutta sillähän se on niin kuin sit tekstistä kiinni yleensä, että teksti ei ole niin kuin tarpeeksi kova amerikkalaisille korville.
teksti. Mm. Enemmän seksiä. Joo, joo. Mutta näitä trendejä, jotka tulee ja menee on. The guy in the lyrics has to be more mysterious. Tällaisia juttuja. Pitää takaisin. Sehän ainakin osoittaa, että ne on puunnellut. Mitä? Sehän ainakin osoittaa, että ne on puunnellut. Joo, joo, joo. Sehän on jo iso asia. Tai käyttää enemmän huumeita. Niin. Niin, tekin Beatles ja kaikki nämä muuten, kun ne keksitään lyrikoita. Sitten rupesi tulemaan. Tämä on tosi huono englanti. niin, ei ole väliä kuin isku. Joo. Milloin sä oot löytänyt tänne alas? Milloin sä tiedät, että tämä on sun juttu? Milloin sä löytänyt tänne alas? No mun musiikki on aina ollut mun juttu. Sitä mä tiesin, että mä olen aika aikaan huojattaja. Mä olin vähän tämmönen luonnollinen polku tuohon niin biisin tekeminen ja jotenkin me ei jaksa tehdä niitä keikkoja koko ajan, niin me voidaan kirjoittaa biisejä. Mutta tää on luontevaa sulle nyt, kun sä oot menestynyt ja niin, mutta täällä on monta nuorta nyt kuuntelemassa kanssa ja tietenkin tämän alan niin kuin vaikeusaste, niin se, on sulla niin kuin neuvo, miten nyt huomata, jos sä lähetät demon vaan, niin lähetä nyt demon, että kelle, et sä tiedä kelle lähetä, niin no okei, okay. Pitäisi olla henkilö, mistä sä saat sen henkilön sitten? Et se on niin kuin, että ja sitten juuri, että voiko lähetä sinne, sitten se hukkuu siihenkin. Sulla on hyvä kappale, sua osaat laulaa ja esiintyä ja paikallisesti onnistuu hyvin, mutta miten sä pääset maailmalle? Sä oot nyt siellä, mutta miten tämmönen tyttö, niin kuin tuolle esimerkiksi, niin miten susta tehdään niin kuin maailmalle? Teettekö biisejä? Joo. Joo. Lähetään mulle. Vaikka. Mutta se on niinku, se on vaikea. Pitää jaksaa ja pitää ottaa niinku löytää joku kustantaja tai yhteyshenkilö, että voi niinku viedä se vähän niinku eteenpäin. Se on helppo sanoa, mutta sit kun sä menet tuosta ovesta ulos sitten, pitäisi löytää kustantaja. Joo. Ja hetkinen, missä ne kasvaa? Joo. No, mä oon kustantaja kanssa. Joo. Meillä on tää kustannusyhtiö, tää Sugar House Publishing, että sen kautta kaikki nämä biisit lähtee tuonne maailmalle. Niin kuin. Se on helpompi, jos sulla on joku business. Niin kuin. Joku business. Se on niin vaan niin kuin henkilö. Mitä oma business? No, toimii. Niin tai että joku niin kuin, mitä mä sanon. Että ei voi niin kuin pelkästään niin kuin biisin kirjoittaja. Sä oot niin kuin sainattu niin kuin johonkin niin kuin yhtiön tai... Joo, mutta mulle saa lähettää, jos on hyvä. Kuuntelen kyllä, mä kuuntelen paljon. Mistä tiedät, että se on hyvä? Saa lähettää, jos on hyvä. Tää ei kukaan kehtaa lähettää. Tuo on tuossa muutakin kanssa sitten, että puhutaan kustantamon kautta, kun tämän J tai K opin. Kiinassa olen halunnut viime aikoina bossa novea, jos en ihan oikeasti ole. Kyllä. Joo, tämmöinen ihan niin kuin Brasilian meininkiä. Se on kova. Joo. On kirjoitettu niitä muutama kyllä, mutta ei ole vielä napannut. Mutta joo. Joo, se on se, niin tuon voi olla niin kuin hyvä juttu. Eli, niin kuin, ei nykynuoret tekee bossa nova. Jos osaat tehdä bossa nova, joku iso artisti tarvitsee bossa nova, niin tee yksi bossa nova ja lähetä sinne. Voi olla niin kuin sun juttu. Ja niin kuin sä pääset niin kuin läpi sillä bossalla. Jota niin kuin erikoista. Modernilla se on jo vaikka paljon sointua ja jatsisointua ja vaikka. Epäselvä.
Joo. Mä laitan sulle muutaman posiksen, niin katsotaan mitä Kiina voi tehdä. Joo. Lähetään niille vaan. janne@jannehyöty.com. Sinne. Pailos vaikka, jos kiinnostaa. Lähetään mulle biisejä, jos täällä on kuuntelun kyllä. Joo. Elikkä, jos oli joku tämmönen, niinku tää J-pop hommeli oli mulle sen lemmen kanssa, että okei, tossa on niinku se yksi mun pieni maailma. Tää kustantaja kertoo mulle, että tää kuulostaa J-popilta eka kertaa. Ja mä sitä tiedän. J-pop. Joo, tulee. Kyllä. Toimii hyvin. Japanilaisten kanssa toimii hyvin. Ne on niinku tämmösiä. Miten tää Aasia-homma ja kunnon rock'n'rolli, onko se niinku siellä ollut ikinä niinku ihan kova vai olisiko siinä joku rako? Sanotaan vaikka Kiina, ne ei ole kuunnellut kunnolla niinku kunnon rockia. Mm. Olisiko siinä jotain yhtäkkiä, että niinku voisi innostaa koko kansa? Onko siinä mitään, vai onko se juna on kuljenut jo? Joo. No, mä tiedän, että Japanissa niin kun siellä löytyy ihan mitä vaan, melkein kaikki niin heavy-bändit ja kasari-heavyt ja kaikki tämmöisiä. Vanha rock'n'rollia, no, tiedän. Näkee nyt mitä se suklaahomma siellä, mitä ne tytöt siellä tanssia ja joku rockabilly-juttu. Ja katselen, että on vaan noin amerikkalaisen elokuvia, miten ne tanssit sopisi hyvin niin kuin japanilaisille. Mm-hmm. Ja kiinalaisille. Ja se on niin kuin toi niin kuin Aasiassa toi musa-homma, se on niin kuin niissä sieltä löytyy niin kuin ihan kaiken näköistä. On vaikea tietää, mitä joku rockabilly varmaan voi niin kuin toimia. Ehkä. Jees! Hyvä näin! Kiitos! Kiitos. Mukavaa! Kiitos. Joo.